Nyt istuskellaan täällä meikäläisen tässä ihanassa Daewoo Kalosissa, tai eihän tämä mun on vaan siis rouva Lohikäärmeen romutuspalkkioauto. Ja nyt meillä on täällä alan asiantuntija Suomen Autokierrätys Oyn Juha Kenraali. Menikö oikein? Oikein meni. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Kerroksä vähän, mitä Suomen Autokierrätys tekee? Suomen Autokierrätys on tuottajayhteisö, joka vastaa siitä, että meillä on sellainen järjestelmä, jossa sitten autot voidaan kierrättää, kun se auto sinne elinkaaren päähänsä tulee. Ja kaikilla tuottajilla, jotka nyt tässä Suomen tapauksessa on maahantuojia, mutta voisi olla vaikka valmistajia, niin on velvollisuus ikään kuin huolehtia siitä, että se elinkaarensa päähän tuleva tuote sitten aikanaan asianmukaisesti kierrätetään. Ja meillä se hoituu niin, että on tämmöinen tuottajayhteisö, jonka kanssa sitten kaikki maahantuojat tekee sopimuksen. Ja me hoidetaan sitten se heidän puolestaan tämän järjestelmän pyörittäminen ja erilaisia hallinnollisia asioita, mitä tässä sitten viranomaisille vaikka raportoidaan. Eli siis maksaako maahantuojat jotain, niin kun, jos siinä vaiheessa kun auto tulee uutena maahan, niin siitä sen auton kierrätyksestä? Ei maksa siinä vaiheessa mitään muuta kuin, että me kerätään kyllä tämmöistä jäsenmaksua, jolla sitten näitä hallinnollisia kuluja. Mutta autossa on se hyvä puoli, että siinä on aika paljon myös siinä kierrätettävässä osuudessa niin positiivista arvoa. Eli sieltä saadaan materiaaleja tai sitten uudelleenkäyttöön meneviä varaosia. Niin niissä on niin paljon arvoa, että se riittää sen kierrätyksen. Aivan, eli ei tarvitse maksaa erikseen kierrätys. Eikö renkaissa ole joku tällainen kierrätys? Renkaissa on kierrätysmaksu ja tällä hetkellä sähköautojen aivomaakkuihinkin liittyy tämmöisiä vielä toistaiseksi. Ja käydään nyt tietysti niin kuin siitäkin keskustelua, että missä vaiheessa ikään kuin se positiivinen arvo sielläkin voisi riittää. Mutta niiden volyymit on vielä aika pieniä, niin se osin siitäkin johtuen niin sitten vielä vähän maksetaan. Mutta renkaissa on kierrätysmaksu, mutta autossa ei. No mutta me ollaan nyt täällä tänään sitä varten, että puhutaan nyt tästä romutuspalkkiosta, joka siis nyt ilmeisesti on tulossa. Se on tulossa tuossa juuri viime viikolla tuli eduskunnasta liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö, jossa sitten homma meni taas, nyt kähti eteenpäin ja tarkoitus on, että sitten 1.1. se laki tulisi voimaan ja siitä lähtien sitten ikään kuin voidaan sitten romutuspalkkioa hakea. Toki nyt takautuvasti se on jo mahdollista 1.10. eli jo viikko sitten niin kuin tehtyihin kauppoihin. Eli käytännössä sitten sitä voi jo nyt hyödyntää itse asiassa. No mitkä siinä on nyt sitten ne säännöt, mitkä varmaan nyt tässä itseäkin vähän kiinnostaa, kun tämä on nyt hankittu oikeastaan sitä varten tämä auto, että vuoden päästä tämä sitten romutettaisiin? No romuttaa voi henkilöauton ja se henkilöauto pitää olla ollut sen henkilön omistuksessa ja liikennekäytössä ennen kuin se sitten voidaan sitten hyödyntää siinä romutuspalkkiossa ja se pitää olla ollut vuoden tällä samalla omistajalla ja sitten liikennekäytössä pitää olla 10 kuukautta ennen kuin tämä tapahtuma. Pitääkö se olla niin kuin 10 kuukautta yhtenäisesti just ennen romutusta vai sen vuoden aikana jossain välissä 10 kuukautta? Vuoden aikana 10 kuukautta. Täytyy ehkä tarkistaa tähän, että pitikö se olla yhtenäisesti, mutta veikkaan, että yhtenäisesti ja sitten käytännössä osua tälle välille. Eli nyt sitten ensi vuoden loppuun mennessä, kun se romutuskampanja sitten on siellä sitten sen viimeisen vuoden enää voimassa sen seuraavan vuoden, niin käytännössä eli ensi vuonna 2027, niin sitten käytännössä siellä on se vuoden se omistajuus ja sitten se 10 kuukautta, niin taitaa osua niin, että sitten ensi vuoden lopullakin riittää. Eli nyt tässä on vuosi aikaa hankkia, jos aikoo tällaista. Niin, tässä on nyt aikaa tavallaan niin kuin hankkia ja tietysti se, että nyt nämä niin kuin romutuspalkkioon varatut rahat, että
että riittääkö Niin kauan ne ne, kestää. niin se on sitten tietysti, että ehkä sitten yleensä kannattaa toimia ennemmin kuin myöhemmin. Niin. Paljon sitä rahaa nyt sitten on, muistaakseni sitä? 20 miljoonaa. Ja onko se enemmän vai vähemmän kuin silloin edellisen romutuspalkkion aikaa? Nyt en muista, mikä se oli se viimeisin, Joo. mutta ne on vähän vaihdellut tässä. Ja sitten se viimeisin edellinen oli vähän semmoinen erilainen, kun siellä oli varattu sähköpyöriä ja Aivan, noihin, niin siinä oli vähän, ja se oli vähemmän aikaa voimassa, mutta enemmän on siis nyt, mutta en muista mikä se oli silloin viimeksi just. Joo, Olisiko ollut 8 miljoonaa silloin viimeksi? eli reilusti enemmän varmaankin. Joo, nyt on reilusti enemmän. Niitä on, kun on 3 kertaa järjestetty ja joka kerta on vähän ollut eri ja jossain kohtaa, kun on loppunut, niin on saatu lisää, niin ei enää. Mutta mä laskin tuossa äkkiä, että se olisi 8000 uutta autoa, jos kaikki käytettäisiin. Joo, jos käytettäisiin tuohon niin sähköautoon, että se on se 2,5 niin. tonnia. Sitten se 2000 on niihin 140 grammaa päästäviä, joka on se yksi sääntö, että jos se on sitten tämmöinen, on sitten hybridi tai polttomoottorikin auto, jos päästöt on alle 140 grammaa, niin silloin se voi myös semmoiseen. Okei. Tiedätkö, mikä siinä on syy, että viimeksi ei ollut tällaista hybridipolttomoottorivaihtoehtoa, nyt se on tullut siitä tähän. No se syy on oikeastaan yksinkertaisesti se, että yritetään taata, että mahdollisimman monella olisi mahdollisuus hyödyntää tämä palkkio, koska kaikille ei välttämättä ole mahdollisuus hankkia sähköautoa, joko sen takia, että ne nyt on aavistuksen verran isommassa hintaluokassa. Ja sitten toisaalta se käyttötarkoitus vielä voi olla jollekin semmoinen, että tarvitaan joku muu kuin ihan täyssähköauto. Niin sitten taataan myöskin tällaisille mahdollisuus kuitenkin, koska kuitenkin sitten haetaan sitä, että ollaan sitten niin kuin, vähäpäästöisempien autojen kanssa tekemisessä kuin keskimäärin muuten. Eli se kuitenkin niin kuin alentaa sitä autokannan päästöä. Joo. Mikä nyt on se perimmäinen tarkoitus tälle romutuspalkkiolle? Onko se just tämä päästöjen vähentäminen vai onko siinä muitakin? Kyllä se on aika lailla sama, mikä se on ollut aikaisemminkin, eli päästöjen vähentäminen, eli tämä ympäristönäkökulma, mutta sitten myös turvallisuusnäkökulma. Eli uudet autot on oikeastaan selvästi turvallisempia sitten, varsinkin sitten kun mennään sinne romutusikäisiin, eli yli 20 vuotta vanhoihin. Niin jos sitten näitä pystytään autokannasta ikään kuin uusimaan uudella teknologialla ja kaikilla turvavarusteilla ja muilla, niin kyllä se heti vaikuttaa turvallisuuteen. Sekä ihan tietysti yksilötasolla, mutta ihan tilastollisesti on näyttävissä. Joo. Näin on. Pitäisikö mulle ottaa tämä käyntiin, kun alkaa lasit huurtumaan? Tästä kyllä tulee sanomista, kun ollaan tyhjäkäynnillä ihan varmasti. Meneekö romutuspalkkion niin hyödyt tässä nyt sitten? Niin, voi olla joo. No näet sä tässä sellaista riskiä, että nyt sitten menisi niin kuin liian aikaisia autoja romutettavaksi tämän palkkion takia, että olisi vielä niin kuin käyttöarvoa autolla? En mä nyt ainakaan laajasti missään tapauksessa näe, että se on vähän semmoinen spekulatiivinen kysymys ehkä, että jokuhan voisi tietysti olla sitä mieltä, mutta toisaalta kuitenkin, jos se niin kuin lähdetään siitä, että se on esimerkiksi enemmän päästävä auto, niin tietysti se hyöty alkaa jo heti siitä, että jos meillä on ollut tai vaihdetaan niin kuin nollapäästöiseen, eli käytännössä sähköautoon, niin se muutoshan on aika iso. Ja jos se on semmoinen, mitä nyt on ollut silloin parikymmentä vuotta sitten vanhat autot, niin puhutaan siellä missähän se nyt ollaan, riippuen, että mennäänkö sillä VLTP vai NECD, niin ollaan siellä parinkin sadan CO2-gramman päässä. Et siinä on aika iso ero, että en usko, että se kovin montaa sellaista tapausta, jotka sit ikään kuin olisi voinut vielä ajaa. 10 vuottahan se rajoit, 10 vuotta niin vanhempi pitää se auto olla, minkä sitten vie romutukseen. Että kyllä siinä ei ole huomioitu sitä, että ne on aika vanhoja. Jos meidän keski-ikä on siellä 13 paikkeilla tai 12-13 vuoden paikkeilla, siellä on iso määrä keski-ikäisiä autoja, niin kyllä ne on kuitenkin niin kuin isompi päästöisiä ja sitten se turvavarustelu on pienempää, niin kyllä siinä hyödyt on nähtävissä. Eli en usko, jos nyt sitten jostain syystä toisaalta sitten se, että moni varmasti sitten miettii sitä sen auton arvonkin näkökulmasta, että jos se nyt on vielä kovin uusi ja sen
arvo markkinoilla on iso, niin aika helppo tehdä laskutoimitus, että onko Niin. hyötyä nyt sitten romuttaa se. Että en usko, että toi mitenkään niin kuin varsinainen ongelma olisi. Joo, aivan. Eikö se romutettava auto voi olla myös sähköauto, jos se on yli 10 vuotta vanha ja Joo, jos niin kuin näkee järkeväksi, niin, kyllä se arvo voi olla. on vähemmän kuin 2,5 tonnia. Joo, kyllä. Ja lähtökohtaisesti aina se uudempi auto on kuitenkin sitten turvallisempi. Niin. Ja toisaalta onhan se niin kuin myös se niin kuin uudempi akku sitten toisaalta energiatehokkaampi Niin. ja sitä kautta sitten se, niin kuin se käytön aikainen saattaa olla, että Niin. kuitenkin sitten se on ikään kuin ympäristön näkökulmasta kuitenkin sekin, vaikka se niin kuin nollapäästöinen on, niin Joo, sitä joutuu aivan. vähemmän käyttää energiaa siihen. Niin, kyllä. Niin kyllä kulutukset on laskenut noissa sähköautoissa. Kyllä. Niin oliko siihen uuteen autoon, niin se pitää siis, mitä se pitää mennä, ne säännöt niin kuin uuden auton osalta? Eli pitää tilata se uusi auto tällä kaudella. Joo, se pitää tämän kampanjan aikana tilata se pitää joka sen vanhan auton romuttaa, niin sen pitää hankkia sitten se uusi auto, eli se pitää ikään kuin, Joo, sitä ei voi toisen puolesta Aivan. hankkia, että se pitää omiin nimiin hankkia. Ei siinä nyt lähtökohtaisesti mitään muuta. Ja sitten tietysti se, että jos haluaa sitä romutuspalkkioa saada, niin tietysti se, että määrärahat pitää olla vielä niin, jäljellä. joo, kyllä. Mutta lähtökohtaisesti siinä ei montaa sääntöä ole. Joo. Niin, oliko siinä uuden auton omistamisessa sitten vielä joku juttu, että sit pitää joku tietty aika pitää, että sitä ei voi heti myydä pois? Joo, se on oltava omassa omistuksessa 12 kuukauden ajan sen jälkeen, Joo. kun se romutuspalkkion on hyödyntänyt ja auto hankkinut. Joo, okei. Vuosi pitää olla omissa nimissä, ettei voi heti myydä jollekin toiselle. Joo, aivan. Onko nyt tänä vuonna mahdollisuus ketjuttaa, niin kuin viime vuonna joku taisi romuttaa jonkun 39 autoa ja sai sitten ilmaisen Porsche Taycanin suunnilleen? Joo, tänä vuonna ei ole, että silloin puhuttiin tämmöisistä nippuromutuksista. Niin, joo. Niin nyt voi vaan yhden palkkion käyttää aina yhteen autoon. Et toki sit voihan sitä ostaa useampia autoja, Niin. mutta sä voit vaan yhden palkkion kohdistaa yhteen ostettavaan. Ai totta, sitähän voisi ostaa useammankin auton. Sitä ei ole niin kuin mitenkään, Ei että yksi sitä per talous tai yksi per henkilö. Ei sitä ole. Joo. Mutta onhan toi niinku ihan hyvä tavallaan alennus sille ostajalle, jos ostaa nyt sen pienimmän halvimman sähköauto, joka on 25 tonnia, niin kyllä on 10%. Kyllä se on ihan kohtuullinen alennus ja ainahan saa tinkiä sitten muutenkin. Niin muutenkin joo. Muuten miten se menee sitten, kun menee autokauppaan, niin tarviiko siellä sanoa, että tähän on nyt haettu romutuspalkkio? Vai voiko sen niin kuin käydä sen kaupan käynnin ihan normaalisti ja sitten vasta kun hinnat on sovittu, niin sitten sanoo, että tähän tulee romutuspalkkio? Niin, eihän sitä tarvitse tavallaan kertoa lainkaan, että se haetaan sitten Traficomin. Aivan, eli se on eli sitten vaan kuluttajan ja Traficomin välinen asia. Joo, valtio sen jakaa, niin Joo. se on sitten kuluttaja voi päättää sitten sen jälkeen, kunhan pitää huolta niistä rajoista, mihin mennessä Aivan, se joo. vaan pitää olla. Kun viimeksään se oli vähän niin, että sen pystyi myös autokauppa hyvittämään ja hakemaan sitten. No se on ollut jossain näistä kampanjoista. Joo. Ei tainnut viimeksikään enää olla, mutta on ollut, Joo. jolloin se huolehdittiin sieltä, mutta nyt se on ollut kuitenkin niin kuin, tavallaan viranomaisen lainsäätäjänkin näkökulmasta se pitää hoitaa kaikki sieltä. Aivan. Viranomaiset voi vaan hakea sen tueksi. No niin, hyvä. Mutta hei, käykäähän katsoo myös tuolta romutuskampanja.fi-sivulta, niin sieltä löytyy ne ohjeet sitten vielä Joo, kirjallisessa muodossa. sieltä löytyy ja varmasti sitten sinne viranomaisen eli Traficomin sivulle tulee myös ohjeistusta, että Joo. miten sitten toimia. Hyvin suoraviivainen prosessi se sitten kuitenkin on. Jees. Mutta romutustodistus vaaditaan, eli sen saa vaan autokierrätyksen virallisesta vastaanottopaikasta, eli sitä ei voi muualta saada, niin sitten sitä hyödyntämällä sitten. Joo. Niin näet sä, että tässä on semmoinen riski, että nyt tuossa on keskustelupalstoilla ollut jo, että tässä nyt rikkaat keplottelee itselleen hyviä tällaisia tuhansien eurojen säästöjä ja avustuksia. Näet sä tässä jotain tällaista moraalista ongelmaa tässä? No en kyllä näe moraalista ongelmaa ja totta kai se, että kun puhutaan
kalliimman hintaluokan tuotteista, mitä nyt sit autot edustaa ja tietysti vaikka asunnotkin voisi edustaa, niin se on selvää, että kaikille ei ole tietysti varaa hommata kaikki, mutta tässä nyt ehkä pikemminkin yritetään saada sitten sitä ikään kuin markkinaa sillä tavalla myöskin niille, joilla ei sit muuten olisi ehkä varsinkaan varaa hankkia, niin on tässä nyt jonkunlainen porkkana ja jonkunlainen avustus siihen sitten kuitenkin olemassa. Ja sitten meillä kuitenkin on, varsinkin kun siellä on nämä muutkin kuin nollapäästöiset autot mahdollisia, niin silloin siitä hintaluokista saattaa löytyä ja niistä autoista sitten semmoinen, joka sitten mahdollistaa. Niin. Mutta eihän meillä nyt koskaan tule olemaan semmoinen tilanne, että kaikki voisi sitä uutta autoa, tai koskaan, mutta todennäköistä on, että kaikki. Ja sitten osa niin kuin muista syistä sitten haluaa ajaa aina käytetyllä autolla. Kyllä sitä kuitenkin vapautuu sitä vähän käytettyä uudempaakin autoa aina, kun autokanta uusiutuu. Nimenomaan, ja meillä on nyt oikeastaan semmoinen tilanne, että kun uuden auton kauppa on käynyt vähän heikommin ja talouden tilanne on ollut huono, niin sitä uutta autoa, josta sitten tulee se käytetty auto, niin sitä on markkinassa paljon vähemmän, eli se valikoima on sitten kuitenkin niin kuin rajoittuneempi myöskin sit sinne käytetyn markkinalle muutaman vuoden päästä. Että sen takiakin pitäisi saada niitä uusia autoja, jotta niitä olisi käytettynä. Joo. Se nyt tietysti, että tämä tukee myös sitten sitä, että nämä romutettavat autot tulee sinne oikeaan järjestelmään, jolloin me taataan se, että kaikki sen auton kierrättämiseen liittyvä menee lainmukaisesti ja kaikki hyödynnetään niin kuin maksimaalisesti, että ei mene mikään niin kuin, ikään kuin siltä osin väärin tai väärin paikkoihin, eli saadaan materiaalit talteen, saadaan osat uudelleen käyttöön virallista reittiä, joka sitten myöskin niin kuin takaa sen, että siellä myöskin niin kuin kaikki siihen liittyvät velvoitteet, että se on niin kuin oikeilla toimijoilla, jotka hoitaa sitten veronsa ja muuta, että ne ei mene tuonne minnekään harmaalle markkinalle. Aivan. Kyllä tämä sitäkin tukee. Joo. All right. Kiitos paljon näistä tiedoista. Tämä oli erittäin valaiseva infopaketti. Joo, kiitos paljon. Me jatketaan tämän romutusauton kanssa elämää nyt sitten tässä vielä melkein vuosi. No niin, mielenkiintoista nähdä, miten tälle sitten käy ja mitä tilalle hankitaan. Niin se on vielä täysi mysteeri, että mikä sitten tulee tilalle. Joo. Tässä on kuitenkin vielä melkein vuosi aikaa, niin voi tulla jotain hyviä uusia vaihtoehtoja, mitä ei vielä tiedäkään. Niin, kyllä. Se on ihan hyvä. All right. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos paljon. Käykää kommentoimassa, mitä mieltä olette romutuspalkkiosta. Käykää tykkää videosta ja jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin nyt käykää klikkaa se tilausnappula ja palataan seuraavaan sähköautovideoon. Bye bye. Moi moi.